Siitä me puhuttiin eniten reeneissä. Niin kuin että Jorma arvostaisi meitä. Ehkä yksi meidän isoimmista tavoitteista on, että Jorma tykkäisi meistä. Joo. Vai Jorma kuvaa seinä. Mä itse saan niin kuin kaikilta näiltä tyypeiltä niin energiaa. Ja se silleen tuo meitä enemmän yhteen. Joo, ja ei tää ryhmä olisi niin kuin ilman jotain näistä niin kuin samanlainen, että kaikki on niin erilaisia. Semmoinen olo, että on tiedäkö turvallinen olla. Että ei ole silleen, että on pakko olla jotain, mitä ei ole. Joo. Nimihän tulee siitä, että MDD, Men Don't Dance. Se on vähän sarkasmilla sitä. Yleensä tytöt tanssii, tai näin. Siis niin kuin pojille tanssiminen ei ole niin itsestäänselvää. Niin. Se on stereotypia, että niin kuin pojat ei tanssi. Niin. Ei siitä pidä sille välittää, mutta se on vaan niin, että poika tanssii, se ei ole sama asia, jos poika pelaa jääkiekkoa. Sä et ajattele siitä samalla tavalla. Meidän tuleva esitys, niin se tuo ehkä meidän ajatuksia siitä, että meillä on niin kuin omia haasteita elämässä ja me halutaan niin kuin päästä niiden läpi. Mä ainakin pystyn purkamaan niin kuin tanssilla vaikka vihaa tai stressiä tämmöistä. Pystytään jakamaan tälleen omia henkilökohtaisia asioita ja sitten auttaa toinen toisiaan. Ja yllätyshetkiä saa odottaa. Joo. Why you wanna act like this? Wally on my wrist, so she wanna have kids. True. Cups on my wrist, so the cops don't trip. I'm too fly to fight. Yo. Can't afford my price. Yo. This a white tee. Bitch, bite me. Hey. I'm on a high. They on the low. You killing my vibe. Killing it. Get out my zone. Say I'm on a high. They on the low. You killing my vibe. Get out my zone. We'll be right back.